Morjesta. Tänään voitaisiin vähän jutella noista lampuista, mitä mulla on henkilökohtaisessa käytössä. Noissa pyörissä, kun mennään tonne pimeille pätkille ajelee syksy ja talvihan on sitä varsin pimeitä aikaa, jos iltaisin meinaa lähteä. Niin, katsottaisiin vähän mitä tähän, millaisia lamppuja mulla on käytössäni. Elikkä tähän luomupättiin ja sitten siihen mun sähköpyörään mä oon laittanut Niticoren PR35 lampun. Tai eihän mulla nyt ole kuin yksi lamppu, mutta molempiin pyöriin on sitten tankokiinnike, niin se on näppärä vaihtaa sitten kummalla haluaa lähteä, niin ei tarvii ruuvailla sitä kiinnikettä aina sitten irti ja siirtää toiseen pyörään, se on aina oma nyplääminen. Niin kahdella kiinnikkeellä pääsee aika hyvin eteenpäin. Niin. Ja sitten tälle vuodelle otin tuohon kypärään vielä sitten yhden lampun lisää. Eli se tulee siihen lipan alle semmonen Lumonite kompas. Sitä on myyty Suomeen ihan älyttömiä määriä, että sitä on varmaan monelle käytössä, mutta ainakin noihin pokin kypäriin sen kypäräkiinnikkeen kanssa, niin se menee tosi kivasti sinne lipaan alle ja on siellä vähän niin kuin suojassa sitten oksilta ja muilta, mitkä saattaa sitten tökkää välillä sinne kypärän päälle, niin ei lähde lamppu irti. Se pysyy siellä mukavasti. Niin semmosilla pärjää, molemmilla lampuilla pärjää hyvin erikseenkin, mutta sitten toi kypärävalo on siinä mielessä hyvä, että kun haluaa tonne sivuille katsella, niin näkee sitten sinnekin. Ei tarvitse tankoa kääntää sitten sen takia. Se toimii siinä oikein kivasti. Tämmöisillä valaistusratkaisuilla mä oon tästä nyt koettanut pärjäillä. Ne on ollut ihan hyviä ja aina kun lähtee pimeisiin reissuihin, niin suosittelen kyllä ottaa aina 2 lamppua mukaan. Ihan vaan senkin takia, että jos toinen hajoaa tai loppuu akku, niin ei se pimeys niin ihan kauhean kivaa sitten ole. Niin on sitten se toinen varalla ainakin, jos ei muuta. Silleen. Mutta ei siinä varmaan sen kummallisempia ole. Ei muuta kuin reippaasti sohvalta ylös ja ajelemaan. Kyllä siellä polku riittää kesät, talvet. Se on moro.